Jee, yeah. Mun kaveri Mikko pomppasi haippii YouTubesta. Se hoki yt sanaa kolme, minsa ja pukeutu coolista. Wow, toi käy jo duunista. Vois alkaa räppäämään, kun biitti droppasi saa sen homman niin sairaan helpot näyttämään. Oh yeah, tässä tulee mun baseline, eiks tää just lit? Laita se vaan heijama ylös ja alas monta kertaa ja that's it! Mitä tästä puuttuu? Varmaan punchline. Mitäs vaikka tsekaa mun style? Style, ei. Eipä todellakaan tunnu kattaa olenko mä jutu tätä hoeta vaan huttu ilman todellista juju. Ihan pokerina puhutaanko sinun peliä juno eikä opekava korville antava. Puhun jopa tosi moni noista on tosi vähän mulku vielä sokerina pohjalle. Et joka eikä pupu ne vaan hotellilla nuka peta monta viivaa huppuu. Siis miltus tuntuu. Ping pong pistän dunkuu. Näistä jokaista, joka tän ohi nukkuu. Ja kun sä näet, sä suljet vaan läppäri. Ja kelaat mieles, et ikin halu räppäriks.